Moi, nyt mä kuvaan ton Asara ja Ketchup Songin tanssivideon, kun tätä itse asiassa kyseltiinkin jo muuta tätä pyörätuoli, etenkin pyörätuoliversiota, niin nyt sitten näette sen. Ja sitten niin tosiaan ja nyt mä näytän kertosäkeä ilman musiikkia. Niin se on 2 kertaa tällä, että kertoo vasenan päällä ja oikea alla. Tällä menee ristiin 1, 2 ja sitten kerätkään vaan kääntää. Vai tää puhuja, niin 1, 2 ja sitten jos ehtii, niin tulee se toiseen kertaan ja sitten tulee käsiä heidät olkapäälle. 2 kertaa 1, 2 ja toinen voi 1, 2 ja sitten tulee kertaa niin joskus saa sitten tulee ja vasen käsi eteen ja oikein taakse, niin se on se kertosäe. Mikä tulee aina ja sitten sen muu voi periaatteessa tanssia mitä haluaa, mutta tosiaankin kertosäkeet on ne tärkeimmät. Ja nyt tanssitaan sitten. Contrabando y donde más no va un alma y se mete a darse caña, no se ha ido por el ritmo ragatanga. El DJ que lo conoce toca
Moikka!